Eipä ollut kyllä noin hauskaa pitkään aikaa. Oh, thank you so much. Thanks. Ja tosissaan noin hauskaa ollut kyllä pitkään aikaa. Varmaan hauskita mitä pystyy hostialassa tehdä on surffaus. Huhhuh. Piru vielä, kun en ole ikinä noin isoja aaltoja nähnyt tommosia, jotka niinku taittuu ympyräksi, niin vittu oli hauskaa. Tänään on lauantai päivä, joten kyllä minä ajattelin käydä vähän katsomassa, miltä tuolla näyttää tuolla yöelämän puolella. Mitä on muista täkissä? Jalan legionilla tällä hetkellä 4 kertaa tarvittu marihuanaa, 2 kertaa sieniä, 10 kertaa hierontaa. Joo. Nootin takaisin. Niin ja totta kai joku 10 kertaa myös transporttia eli skuutterikyytiä. Being hurt, what a concept. Gotta stay alive, yeah, that's the mindset. Caffeine warnings, vodka nights. Gotta be awake, gotta live this life. Hoping there's more, but knowing there's less. We gotta keep going. Hello, sorry, can I have one bintang? Enhän minä voinut vastustaa kiusaista, kun oli halpaa kalia ja kauniita naisia tällä baarissa. Are you ready? 1, 2, 3. Tässä on niinku 7 baarin semmonen kompleksi. Sky Garden, Engine Room, sitten ei mitään hajua, mitään muita, mutta tätä mestaa ne kaikki suosittelee turisteille, että tänne kannattaa tulla, että tämä on sairaan paikka, mutta tämä on vähän liian mainstream ehkä. Vähän tuntuu sitä onnellaa olisi menossa, jos tuonne menisi. Ei minä nyt tiedä. Piru, kun ei ole oikein juonut mitään. Niin. Mäkin menen takas tonne tohon äskösen mestään. Nämä on vähän liian hurjia kaikki nämä meikille. Vähän turha hurjia. Tähän kompleksiin on kyllä panostettu niin kypäällä, ettei mitään järkeä. Siis vittu on rakentunut tommosen. Kyllähän se semmonen homma on, että ei tässä muu auta kuin lähtee hakemaan 100 tonnia himaasta. Kyllä on 400 tonnia tällä hetkellä jäljellä massia. Meikä pääsee, mulla on PayPalissa sille rahaa, että meikä pystyy asumiseen riittää rahat kaikkeen, niin se on hyvä, mutta 400 tonnia kaikkeen muuhun, siis se menee, se riittää viikoksi, jos ei ryyppää. Mutta kun se on aina, tässä on paha, kun aina kun alkaa pikkusenkin ottamaan, niin saman tien tulee se fiilis just, että jos et ei ota enemmän, niin sitten sitä tuhlaava massi. Siinä nyt ei ole mitään järkeä tuhlata massia, niin se on joku 7 euroa, niin mä käsin hakemassa. Tämä on mukava, kun kameralle katon, kun puhuu, niin nämä ei ala tarjoamaan marihuonaa, eikä huoria, eikä kyytiä, eikä mitään. Kikka kolmonen. Be occupied on se juttu. On tuo nyt ihan vitu absurdia, että koko ajan kaikki rapapummit, jotka istuu kadulla ja näyttää ihan hirveätä, niin tarjoilee vaan koko ajan ladies. Eihän se nyt sille voi mennä, että ne on niitä pimppejä. Seksiturismin valilla niin on kyllä iskenyt suoraan päin naamaa. Siis. Esim. Tuo äskenkin paikka, missä olin juomassa kaljaa, niin se oli siis täynnä vaan eskortteja ja 50-60-vuotiaita miehiä, jotka nyt ne seurassa oli. Siellä yksikin semmonen vanhempi papparainen vaan on sillä on 3 naista vaan siinä samalla sohvalla ja semmonen joku 60 pappa silleen niinku ei hyvänä aika, niin. Mutta tämmöstäpä tämä nyt on täällä näköjään. Hello. I'm good, thanks. I'm good, thanks. Huhejaa. Tämä on niin väärä paikka meikälle olla, koska meikä koko matkan ajan koettanut päästä pois kaikista meikän paheista eroon, niin tämmönen meistä justiin meikälaiselle
köyhälle miehelle, niin herran jestas, iskee niin pahasti päin näkyvää kyllä tekee. Kun aina jos alkaa ottamaan, niin kyllä meikä tykkää maksimoja siinä vaiheessa. Kun mekin on nyt ihan täysin bilemestä, ja jos sulla on joku sataneisin massia, niin sillähän täällä pääsee bileittämään jo monta päivää, mutta ei meikä ole varaa tämmöseen. Ja muutenkin yksi vitu iso houkutus koko paikka, siis huffeijaa oikeesti. Kyllä meikä lähden täältä, ainakin tästä nyt tästä pääalueelta pois aika äkkiä. Ei meikä lähde pääkestä tämmöstä kuin... Vittu, tämä on ihan sekoinen. Find a reason to push it and go. You know we're trying our best to be a success. We're living our life trying to get the rest. Yeah. Is your Instagram easy to remember? Because I need to keep going. Maybe we can meet later. Yeah. I would like that. Ei saatana, mä käytän kyllä kuolemaa tällä hetkellä. En oo syynyt kohteen päivää oikein mitään ja ihan tajuton jano. Tossa eilen meni vähän pitkäksi tuo päivä. Baarissa oli kaikki muu vitun kallista, paitsi tekilashotit. Tekilashotit maksoi euron kappaleelta, niin niitähän minä sitten kiskaan kaksikäsin menemään ja olo on nyt tällä hetkellä sen mukaan. Tilaa kanava Senkin hullu, niin saat uudet jaksot heti katsottavaksi.